No niin, tervetuloa Massikka 61 pelivideoiden pariin. Ja sitten Conan Exiles 56. osa tällä kertaa ja 20. maaliskuuta on jo koittanut. Tuossa olisi pitäisi tehdä noita yritysveroilmoituksiakin tässä ja kuittia alkaa kerää. Niin yleensä taas 20. ja 30. päivän aikana ne kerää, niin teemme on veroilmoitukset kaksi on sekä elinkeinoharjoittajan veroilmoitustehtävä tuosta, kun on semmoinen kaupparekisterissä oleva puutuote Virma, kun toi klapeja nyt klapihommaa mulla, ja sitten tämä maatalouspuolen, kun toi mansikaviljely, luonnonmukaista mansikaviljelyä 40 vuotta jo takana, ja siitä pitää sitten tehdä veroilmoitus. Vähän niin kuin velvollinen tekemään niitä, jos aikoo kaupallista myyntiä harjoittaa myöskin tänä vuonna. Ja viime vuonnakin oli, niin semmoiset pitää tehdä ja kuitit keräällä. Ja en käytä tilitoimistoa, olen ihan itse ollut aina omat itseni tilitoimisto. Pystyn sellaisiakin tekemään, vaikka mulla koulua käynytkään 13-vuotiaana, lopetin peruskoulun kesken tuolla ja kävelin koulusta ulos silloin 7 luokkaa, kahden koulutunnin jälkeen kävelin 7 luokalta koulusta pihalle. Se oli se, kun täällä Hirvihaarassa kävin noin 6 vuotta koulua, tai siis 4, siitäkin oli silleen kyllä, että englannin laulutunnet heitettiin ulos pihalle, mutta kun opettaja halunnut mukaan olla. Opettaja ei kestänyt meikäläisen puheliaisuutta, niin naisopettaja, niin se pihalle heitti mut. Laulu englanti tuo, niin kun mä häiriköin. Miesopettaja oli sitten kaikki muut tunnit, se ei jaksoi kyllä olla. Siis 5. ja 6. luokaa meni vähän se koulu silleen. Motivaatio meni silloin, kun olin siellä pihalle, että mä tein perkele, että mä en tätä koulua enää käyssä. Sitten kun mä lähtin sinne kirkolle kouluun, niin ekalle päivälle hän mä mennyt sitten, isä vei toisella päivänä sitten linja-autoon mut sinne, ja näin jälkikäteen on ajatellut, että en mä sinne, kun mä mietin, että sinne kun käskettiin lähde kouluun, niin mä mietin, että miten mä sinne lähden. En mä tiedä suoraan sanottu, missä se koulu ei se on. Sanottiin vaan, että meit kouluun linjata, ja mulla olisi rahaa, että millä olisin mennyt, että ei mulla ole linja-autoa varten kannattu yhtään rahaa, että sanottiin vaan, että meit linja-autoa mennyt kouluun. Että kukaan ei ajattele niin pitkälle, että sitten mun mielestä pitäisi kouluun esitellä se koulu jo edellisenä kaudella, että tänne kouluun tulee sitten koulututustuminen pitäisi olla, mutta se tietysti kun mä olin ainoa oppilas silloin 6. luokkaa, niin kukaan ei esitellyt mulle sitten koulua sitten. Ketä edes kiinnostanut, niin mä sitten ajattelin, että kun ei mä oikeastaan, muakaan enää kiinnostanut, kun oli siellä 5. ja 6. luokkaa naisopettajan terrorisoimana siellä pihalla kaikki ne laulu englannin tunnit. Siksi mä en englantiakaan osaa, niin kaikki englannin, mitä olen oppinut suunnilleen, olen oppinut sitten pelejä pelaamaan, tietokonepelejä pelaamaan ja sanakirjasta katsomalle. Sen takia mä niitä sanoja osaan lausua. Mä osaan paremmin nää lukea nää englanninkielisiä sanoja. Ne, niin kuin, tälleen mä tiedän, mitä toi drunk on nectar tarkoittaa oikeesti. Ja niin kuin sanakirjasta jaksaisi katsoa, että mä oon mies, mutta Daphnia mä en tiedä, eikä Creativerse. Enkä edes Conan Exilesiä tiedä, miten se tarkoittaa. Mutta osaa he suomeen. Koulun paras asia oli siellä niissä niinä aikana, kun kävi koulua oppille. Lukemaan, laskemaan ja kirjoittamaan suomen kieltä. Ja ne oli sen paras asia, mitä oppii. Että. Ja piirtämään ja sitten maantietoa. Ja silleen, kyllä mä sitten koulua piti myöskin testata mun näyttää tää Conan Exiles peli päälle, ettei jos me koko aika tähän jutellis. Testata, serkku oli silloin lukion rehtorina tuolla Mäntsälässä, niin se sitten piti pitää mulle yksityistuntia, että mä siitä sitten oppisin koulunkäyntiä, että mutta kun aloitettiin matematiikkaa, niin kaiken maailman kaventamisia ja logarimetriä mitä liian ja muita vastaavia, niin eihän mä niistä mitään ymmärtänyt. Ihan utopia, se oli niinku hebreaalis ollut.
se matematiikka, niin en mä siitä. Sehän meni ihan päin persettä koko se matematiikan opiskelu, 7. luokan matematiikka. En mä siitä mitään tajunnut. Ei ollut mun ala. Olisi pitänyt alkaa biologiasta, koska mä luontohan mulle tärkeä asia oli ollut aina. Niin. Siinä on melkein pitänyt aloittaa sen 7. luokan yksityisopiskelu sit biologiasta, niin sen olisi saadaanpa läpi. Joo. Semmoista tausta meikäläisille, että en ole koulua käynyt, olen semmoinen alikoulukävijä, alioppilas. Mutta ihme juttu on siinä, että tietokone... First, they took your family and your rich... Tietokoneohjelmat, ja olen omistanut kaupparekisterissä, olen ollut myöskin ohjelmistotuotantoyritys, jossa olen tehnyt tietokoneohjelmistoja ja myynyt sitten tämmöisiä luonto CD-rommia, missä on ollut tuolla Delphillä Pascal kielellä PASCAL nimisellä kielellä olen opiskellut ja tehnyt tämmöisiä tietoohjelmia luontoaiheisia ja CD-rompuja. Mä oon ollut myynnissäkin, jopa Datainfos Järvenpäässä ollut myynnissä semmoisia mun tekemiä ohjelmia silloin nuorempana. Mutta se on semmoinen ja ohjelmoinut, nuorena ohjelmoinut tuolla Basicilla ohjelmoinut noita pelejä ja myöskin kaikenlaisia jänniä pelejä ohjelmoin silloin. Että silti on kuitenkin jonkunlaista osaamista sitten ja näitä yritystoimintaa ja nyt tein tämmöisiä videoitteille katseltavaksi vaikka koulua käynyt. Mutta se, mä olen sanonut, että sehän se just onkin, kun ei ole käytetty koulua, niin ei kukaan voi tietää, kuinka osaava kaveri mä oikeasti olen. Ja voi oppia paljon, kun ei ole käynyt koulua. Jos olisi käynyt koulua ja siellä koulussa olisi annettu mulle arvosanat siellä vaikka yläasteella sitten, että sä oot ihan surkea oppilas, niin luonnot arvosanat, niin sitten se olisi masentunut vielä enemmän. Nyt kun siellä yläasteella ei ole käynyt, saanut koskaan niitä arvosanoja, niin periaatteessa, niin sitähän voi olla vaikka kuinka... Mikä professoritaso on? Niin. Vaikka olisi presidentti. No en mä olisi presidentti. Mulla on edellytyksiä presidentiksi. Ainakaan Suomessa. Täytyisi olla. Ei olisi tarpeeksi valmis tekemään niitä lehmänkauppoja. Siinä on se. Ei ole lehmänkauppias. Lehmänkauppakauppias pitää olla. Eikä semmonen kiaro. Hiero, eikä ole semmoinen, että puhuu eri asioita täällä ja sitten taas politiikkona tekee ihan toista. Kun ne tekee nyt jo toista. Mutta joo, mennään itse peliin tuosta, mikä meillä on single player tuosta Continue ja lähdetään tähän peliin, tähän Konanekivesiin. Joo, semmoista. Mä tässä yritän opiskella näiden pelien avulla elämää, että kaikenlaisia saada myös oppia itselleni tästä, kun ajatellaan, kun ei olisi koulua käynyt, niin pitää opiskella. Sama asia on tossa, että joku ihmetteli aina nuorena, kun mä silloin ostin kaikkia koneet itselleen ja kaikkia työkaluja hirveästi erilaisia ja sanovat, että olisi pitänyt rahat laittaa ihan johonkin muuhun asioihin kuulemma. Joku matkustamiseen ulkomailla ja naiset oli sitten se jotain tyttöystävän ehdokkaita oli kirjeenvaihdossa tutustunut, niin niiden mielestä olisi pitänyt matkustella ja kuluttaa rahat sinne ulkomaanmatkoihin ja heidän kanssaan. Meikä osti vaan koneita ja kaikenlaisia vehkeitä. Opiskeli niiden vehkeiden käyttöön ja koneita. Koneet on mun vieläkin, mutta olisiko mulla niitä tyttöystäviä, niitä ehdokkaita, ei enää ole näkynyt. En tiedä missä maailmalla ovat. Ja pitemmät suhteet, tiedän, niillä on parisuhteet niillä, joiden kanssa seurustelen, niillä on jo lapset ja perheet ja muiden miesten kanssa. Ei ole meikäläisillä ole sijaa niissä suhteissa enää. Mulla on tietysti tiedä, kuinka monta miestä niillä onkaan sen jälkeen ollut. Mutta se oli silloin nuorena miehenä, alle 30-vuotiaana. Tai alle 35-vuotiaana. Nythän mulla oli 56 vuotta, eli yli 20 vuotta sitten olevia asioita. Ja 30 vuotta sitten.
Mutta se, semmoista se on, en ole enää jaksanut parisuhteita ajatella. Tai ajatellahan voi, mutta kun ei nyt oikein ole edellytyksessä. Missäs me ollaan? Niin, me ollaan täällä. Onko meillä paljon muuten tota iitä? Eihän me kivi, mutta puutkin on loppu. Me täytyy lähteä hakemaan varmaan puuta lisää. Tuosta voitais muuten ihan oikeesti ja ensimmäiset katsoa tota tuo vaikka ja tuo vaikka tuo. Jopa tuossa repaili nää. Kunnostetaanpa nuo. Niin, tuo voi laittaa takaisin. Tuo on valmis ja tuokin on valmis. Korjataan nuohan, voi korjaa tolleen repailija. Valmiiksi mennään tästä ulos. No joo, me mennään tuon. Meillä on puu loppu, me ei edes puuta hakee. Tossa olisi alhana. Kyllä puut vähän kaukana. No tuolla tasanteella ei taida olla nyt tällä hetkellä, kun siellä oli tosta hypätä kyllä. Onne mennään. Mennään vaikka tänne kattoo. Tuolla olisi niitä hyenoja. Me tarvittais kyllä siihen hyenoihin tota puutavaraa. Mennään kattoo täältä vaikka. Täällä ei taida olla sitä tyyppiä nyt enää. Tää toi vitoin. Mene se tyyppi on poissa. Kierresarvihirvi. Se oli tossa paikassa, missä noi oli noin. Otetaan tällä. Mä piti kirveä hakkaa, kun mä saan tällä hakkaa. Noin. Tää täältä näin puita, kun tänne, nyt päästään tänne tulemaan. Vähän vettä tolle. Testaa tonne mennä tasaiselle tasanteelle ja katsomaan. Se on vähän riski tietysti mennä. Mitä varmaan sit ole täällä. Tässä on tommonen tasanne, se on tuolla asti ne rokotiivit siellä reunassa. Tohon se tulisi, jos se olisi saanut olla. Noin, sinne valas. No, siinäkin oli kivi. Tää on vähän tämmöset. Voitais mennä katsomaan, saatasko me niitä. Tarvitaan kyllä ihan ehdottomasti. Nyt semmonen tilanne tässä katsaus täältä katsoa näitä ja otetaan tosta noita tehdä. On 8 on hyvä määrä. 8 on ihan hyvä määrä. Onks meillä paljon puuta jäljellä? 3. Tiedästä riittääkö ne puut. Otetaan 8. Me voitais ottaa oikeestaan. Nyt ei vittis oikein keräädä kyllä mitään. Noin, siitä vaan matalaksi. Ne. Tuo päässä olisi tuo iso puu, sitten teet pystyisi. Entäs mennä tohon tasanteelle, eli niitä tappamaan niitä. Voitais toi tehdä, tuo korjaa. Sitten saakka. Ei sit saa pystykään saada. No, ei se mitään haittaa. Kai me saadaan se sitten reparoitua. Hakataan nyt sitten loppuun toi.
jos hakkaa vielä ton puun. Tai vaikka kakkosen. Riittäisköhän nämä nyt? Voitais tuolta ottaa tuolta noita. Otetaan vielä lisää noita kiviä, kun mä en tiedä paljonko mä tarvin niitä. Noita. Sitten meidän täytyy tehdä ennen kuin me lähdetään. Meillä on tota ruokatilan 93. Otetaan vaikka kalat tonne. Vai pitäisikö meidän oikeastaan pitää ne kalat tossa varmuuden vuoksi? Nyt jo ne kalat siinä. Mikäs tasanne meidän pitää mennä tonne päin? Otetaan viitonen tohon tuon aseeksi, koska se on se ase, millä me joudutaan taistelemaan. Me mennään tuonne seuraavalle tasanteelle. Aletaan etsiä näitä hyönoja ja sitten isketetään tuosta kutosesta niitä paasia sinne hyönojen. Millä me estetään niitä hyönoja. Mä en oikein tiedä, mihin asti niitä hyönoja on tuossa. Otetaan tuossa kohden ylös tuohon. Tuolla hyönä. Tuolla. Tuollahan joku eläimen raato, niin se voisi olla hyönä. Pitäisikö meidän mennä kiertää tuo kallio, me päästä sen päälle, vai päästäisikö me hyppää? Niin. Mä en tiedä, tuosta otetaan alas tähän. Ei, sitä. Vitonen käteen. Koska meidän täytyy tapella. Todennäköisesti me joudutaan tappelemaan näiden hyönäjen kanssa. Täytyy olla varoilla. Varuillaan. Mistä tulee hyönäniskaa? Mä ihan varma, että tällä tasan alueella on hyönä. Ei ole vielä tullut. Tuo alhaana on hyönoja kaksi. Joo. Siellä on, kattokaa, siellä on enemmän hyönoja kuin kaksi. Tuolla kävelee kaksi hyönaa. Ja tuolla on hyönät. Mä oon niin paljon korkeammaa kuin toi taso. Pitäisikö tonne laittaa, tonneko pitää laittaa tasanteet? Tuo muuten ton tasanteen päällä on se kylä. Tuolla kulmassa, missä tuo raato on, niin siellä pitäisi heittää tänne puolelle se hyönät. Tohon, tälle puolelle, tohon se paasi. Tuleeko tää tänne? Voitaisiko ihan oikeesti tehdä semmonen homma? Se huomasi meikäläisen, toi hyönä. Toisaalta voisin tappaa sen, että se tulee tuotusti. Kohta se on täällä. Se jäi. Ei tullu vielä. Tuolla se tulee. Toinen se vaatii poikainen. Tää pitäisi olla toinen vielä sille kaveri jossain. Tää vaan varoa, ettei tehty kohta kolme. Eikä ne tappaa kaikkien, siis noikin. Kaksi noin, niin nää tappaa ne kans. Täällä on yksi näin, lähtikö se johkuun? Mä en tiedä, mihinkä se lähti kävelemään. Tapetaan tos pienes poikasesta, ei tarvi vielittää, mutta tää pitäis olla kolme vielä. Jätetään siitä, mennään tänne. Ai se menikö se tonne, en tiedä. Otetaan nää kaksi tästä, pannaan ne paaset tonne. Tapetaan nää kaksi tästä pois, päästään eroon näistä. Tulkaas nyt jo. Noni.
viitti niin paljon laittaa näitä tähän. Noin. Se toinen. Meidän täytyy varmaan lähteä kotona. No, se kanna. Ei vaan osu siihen. Vaikea. Et pysty hakkaa sinua. Pysty hakkaa. No, ei voi mitään. Otetaan toi. Saattaa olla. Yö tulossa, niin pakko ei lähteä. Se väsy. Liian kovaa juoksi, niin väsy tosi. Ennen yötä päästiin yksi yö, huhkuu. Saatiin eliminoitua ne. Tiukka paikka, vähän hialtit laski tossa, mutta niitähän me saadaan varmaan tässä syömällä hialtit takaisin tossa, kun otetaan kalaa. Otetaan tosta vähän vettä kanssa. Ei tota. Voidaan sen vielä syödään, niin saadaan toi hialti. Palkki tuossa ruoan kautta tähänkin, niin vielä yksi. Nyt pitäisi olla hialtit taas täynnä, niin ei oo. Joo. 100%, 302 oli hialtia. Aika lähellä on tuo 34 pykälä tuolla. Ja nyt me mikä tää Burgemeri on, en tiedä. Annaan noin tuonne eteen, niin kalat. Tossa muuten paljon on, tossa on vettä. Vaihdetaan toi vesi tohon ja täyteen. Ja meillä otetaan tuonne. Seistaan valo tänne. Muuten jännä juttu meillä on se, että meillähän ei ole ollenkaan tää laitettuna. Mä en muistanut laittaa tätä ollenkaan lähtiessä. Jos mä olisin kuollut, mä olisin löytänyt autiomaasta itseni. Se olisi henki mennyt, olisi automaasta. Olisi katsottu, mitä helkuttaa, mitä automaassa tein. No mä olisin rakentanut sinne varmaan semmosen. Silloin kun ekan kerran pelasin tätä, silloin ekalla kerran mulla olisi pitänyt osaa rakentaa tämmönen baasi ja kaksi baasia päällekkäin ja mennä silloin yöllä niin niitten päälle. Tommoseen päällä ollut silloin, niin ei ne olisi ne pedot hyökännyt kimppuun. Tuli kaikkien hyönaa silloinkin kimppuun. Ja melkein henki meni niitten kanssa aseettomana taistelu. Olisi saanut tommosen paasin päällä, oli krokotiilit ja mikä olisi päässyt sun. Melkein mikä olisi päässyt sun kimppuun. Siellä olisi aika turvas ollut. Silloin PKP-kvetaa, eli tommonen kaksi yöajaksi nimenomaan, kaksi paaseen päällekkäin, niin olisi aika turvallisesti ollut. Silloin jos nyt joudun sen autiomaahan, niin teen sinne tommosen paasisysteemin päällekkäin kaksi paasta. Siellä on kyllä kiveä sen verran, että pystyy rakentamaan. Mitähän tänne laittaisi? Laitetaan vaikka noita pois täältä jaloista pyörimästä. Ja täällä on muuten aika paljon näitä. Pystyisinköhän mä oikeesti. Mulla ei mä pysty tekemään, kun mulla ei puuta tarpeeksi. Laatikko, toinen laatikko vaatii 100 puuta, niin
mulle ei löydy puuta tarpeeksi. Niin, tossa on muuten tommosia, me voitais laittaa. Mullahan on tässä tämmönen, mihin me voitais noita paistaa, noita lihoja tosta, mitä me saatiin tosta. Saatiin tuolta, niin me voitais tota. Katsotaan ne noi nahkat tänne, kun me tarvitaan, tossa on kaloja, me voitais kalat laittaa tonne. Laittaa noin nahkat tonne, niin saadaan sille hyvin nahkaa. Ai ne meni päällekkään siihen kivet. Siinä on aika paljon kiveä kyllä, että tota, kiveä saa tuo tulkoa. Saaks kiveä splitattua? Tästä pystyn nyt täältäkin splittaamaan. Paljon kun on tota, kivet tonne. Pystytäänkö me tekemään noita. Tota, ei varmaan mahdollista ole, mutta ainahan me voidaan kokeilla. On se kolme, tässä 20 tasoa. Tarvittais me sinne ylös muuten, jos mentäis sinne pari tommoista tasoa olisi. Tästä niin tänne ylemmälle tasolle tänne suoraan. Mä näen oikein mitään. Nyt on neljäs. Petoja. Jyrkän näköinen mäki se on tonne, että kyllä siinä on paljon tekemistä ennen kuin laitetaan mäen huipulle. Niin itse mä pelästyin. Miten nyt tapahtuu? Saa sen nyt tubulla siinä. Voin tietysti laittaa sen tonne käymään, jos haluaa. Tuossa on toinen. Päivä alkaa vähitellen sieltä sarastamaan. Me voitais oikeastaan hyppy alas ja melkein voi lähteä tästä. Miettiä, pitäisikö meidän laittaa se ihan tonne asti vielä. Voitaisiin tota, oikein tiedä. Pitäisikö mä toi laittaa tonne ja. Kela. Tähän asti pitäisi tulla vielä. Voisi vielä yhden tason vetää tuolta, että ehkä, tai sitten tosta kohden, tohon reunan tekisi, ei tekisi niin paljon tonne. Ja voisi tehdä vaikka tonne seinään asti ton tason, jos haluaisi, mutta, tarvitaanko mä tähän niin isoon? Tohon olisin halunnut. Tuossa on tommonen tasanne. Tuossa voisi oikeastaan olla kyllä semmonen alla, tuossa semmonen suoja. Ei tarvitse putoa sitten tuolta alas. Tuohon lähtee tästä tuohon. Tuohon laittaa se. Tähän voi laittaa kyllä, mutta kaikki puolelle voisi laittaa tommoset, että jos tässä olisi vähän niinku tämmöistä tasan päällystään. Eihän tää mitään haittaa, tästä pääsee tänne. Nyt. Tohon mä en tiedä, pitäisikö siihen heittää joku kivi tohon paasiin ja sitten sen päälle tehdä semmonen kolo.
tähän samaten, tohon kivi ja sitten siihen seinät molemmat puolia. Tänne pääsee kiipeä tästä sitten. Tuolla noin. Ei noin kauhean isoja noin elukat kyllä oikeesti. Aika pieniä, mutta niissä on aika paha noin sarvi. Mitähän tuolla ylhänä on? Tonnehän me voitais mennä hakkaan noita puita. Täällä ei muuta kuin Pupu Jussi ollut tähän mennessä. Voidaan laittaa pupuja. Täällä on edelleenkin vaan ainoastaan. Tää näkyy se kylä. Mennään kattoo mitä me saatiin aikaa täällä. Me taidaan näkyä niin pitkällä. Tuolla en tiedä mitä tuolla on. Tuolla on kylä nimittäin. Ton tasanteen päässä on kylä, mutta tossa on muuten yksi hyena. Toi hyena täyskokoinen. Tossa on hyena. Tossa noin. Tossa on hyena. Onks toi ihan näyttäis täyskokoiset hyenaa kattelevan siihen. Onko se joka vaeltamaan jäi? No se saa olla siellä. Niin me sinne varmaan mennä. Tossa ei muuta kuin puuta. Ei oo yhtään hyenaa. Mä ajattelin siinä on. Mut siellä on siellä toinen. Tossa. Tonne päinhän me ei päästä. Mitähän ton tasan tee? Tasalla. Menisi jos rautaa. Saa niin mun pitää raudat mennä hakemaan. Tää on ihan hyvä kävellä. Tää ylätasanteellakin on tuolla. Tää on niin portti. Se ei me tuolla olla oltukaan. Onks joku ylätasanne? Tottakaa tuo päällä on vielä tasan. Ei siin tasan. Onko siinä? Ihan kun siinä olisi vielä joku tasanne tuolla ylempänä. Ton taas ton yläpuolella joku tasanne tuolla. On siellä joku tuolla tasanne. Mä en huomannutkaan. Siinä onkin kova homma, jos siitä pitää vetää vielä rappuset ylös tonne. Tosta niin nostaa. Kyllähän nyt toi mahtuu tietysti tuohon varmaan. Tonne asti. Ja sitten pääsis tonne tasanne. Siinä on tasanne vielä. Siinä täytyy tehdä toinen reuna tähän molemmin puoleen kaksi tasoa sitten. Paljon menee kiveen, mutta nyt voidaan hakkaa näitä puita tässä pois. Meillä on puupula ja kivipula. Tää hakkaa tää. Meidän täytyy käydä tuolla takareunassa hakemaan ne raudat sieltä pois. Me tarvitaan rautoja siihen. Blacksmithi. Blacksmithiraudat sieltä kohdalla. Saatiinhan me tänään noin sudet hyönät tuolta pois. Se oli hyvä asia. Ne pupuja viitti tappaa, kun täällä voi olla sen jälkeen rutseja. Tai jotain hyönoja tai vastaavaa. Tää on ne puput ovat tässä. Puput meidän kaverina. Puput on mukavia. Ne ei pupuja kuin. Varmaan aika hyvin siinä kaikki. Puput saa pomppia siinä. Siellä on tommonen tasanne ylhäinen, mitähän siellä olisi. Rautaa. Tähän voitais muuten tehdä ihan huvikseen yksi tommonen, että kun me hypätään tähän päälle, niin. Ei ole lukkaa täällä yhtään niin niitä nyt. Tehdään tommosia. Ja nyt kaikki riviin. Ja on sitten järkevää. Tässä just kun hypätään tänne, niin jos tää on liian kapea, niin se nyt ollut, mutta jos se olisi ollut. Saiskohan tosta vedettyä? Tää on kyllä aika tasainen tonne päin vedettyä semmosen. Pitäisikö siihen tehdä vielä kolmas kerros? Ja sitten siihen vetäis muurin. Tässä pääsis kyllä tonne tasannetta pitkin. Tästä olisi melkein lyhyempi matka, jos lähtis tästä tekemään tonne, niin. Taisi melkein lyhyempi matka, kun lähtee tuot tekemään. Tuot nimittäin aika pitkä matka vielä, kun mä tonne asti tehdä. Estäis vaan noitten tulemiset, jos tonne tehdä, että nyt se tulee se tänne. Toi hullu kävelee taas yksinään, kattokaa, se tulee taas siitä tänne.
Lähtikö se kävelee tänne päin? Voitais tietysti tehdä tohon semmonen... Nyt se haistelee siellä meitä. Älä tuu tänne kuule sieltä. Toivottavasti toi olisi niin matala. Pystyisikö sit... No on mun nuolia kyllä. Mut siellä on se toinen takana kyllä vielä. Tos lähtis tekemään semmoista, täytyisikö se kahdenlevyisenä kuitenkin tehdä, että sais itselle vähän niinku suojaa, jos se tulee tohon, mä en tiedä kuinka korkea toi on, että ei se katso tänne, kun se hyppää sieltä, sitten on kusessa. Se kävelee tänne päin, se miettii, haistaako toi meikäläisen, kun mä oon tässä. Tai juostaa karkuun, se hyppää, olis semmonen osais hyppää, niin joo. No, sitten tapellaan. Se lähtee tänne päin, se tulla tapertaa. Kyllä se kohta huomaa, mutta... Joko se huomaa sitä? Mennä tänne. Se meinaa tulla tänne päin. Pystyisikö sen? En mä kyllä varmaan... Niin on. Se kyllä meinaa kävellä tänne päin. Tota kun ampus nuolella. Pahan näköinen. Se on aika matala. Näin lähellä ei näkynyt ennen. Ei se pitäisi tänne päästä. Nyt se tulee. Mitä tehdään? Eli on. Tästäkään ei pysty ampumaan sit, kun se on tuolla tuollaisessa kohdassa. Pystyt ampumaan. Täällä pikkusen tuli vahinkoa sille tosta. Sitten aika monta nuolta saa olla. Nyt loppu nuolet. Joo. Jätetään sut sinne. Ei se kyllä ultu tänne ylös. Mä vittin tuolla kyllä lähtee tappelemaan tuossa. Kyllä siinä vähän vahinkoa tuli, mutta... Mitä se tekee, kun mä menen tänne? Loppu nuolet. Lähetään. Hei hei. Lähdetään lähteä goodiin. Meillä loppu nuolet nimittäin. Meillä on nuolia enää. Me pystytään tappelemaan. Eikä me pystytä mistä me saada nuolia. Luusta. Luutakaan saada mistään. Luuta sakkuu niistä hirviöistä. Niitäkään ei ole. Hyenoja. Mennään hakemaan ne raudat tuolta. Ai meni vähän pitkästi. Lähetään tänne päin. Joo, mennään hakemaan rautaa tuolta. Tarvitsen vähän kiveä tästä matkalla. Ollaan kaukana siitä. On se aika vahva se on kyllä. Että se ei siitä paljon kolme nuolta ammua, ettei riitä nuolet. Sen
pihalet olisi ainoa, millä sen saisi tapettaa, ei ole semmoista. Tai voisi olla tollakin pystys tuon nelosella, mutta tappelemaan, mutta niin voi itse olla kipeä, kun on tuommoinen paha. Paha tota noin, niin ostaa tän kanssa. Tämä on parempi asia. Täytyy katsoa, ettei vaan voimat me, kun tää väsähtyy äkkiä. Noin, otetaan välillä tämmöisessä. Tonne pitää heittää päälle muuten sellainen paasi. Ne puut. Eipä tietysti. No okei, okay, tää rauta pois täältä. Täällä on tätä taas tullut. Kattokaa täällä tätä tonne. Ironi. Kolme vaan. Kolme on enemmän kuin mitään. Saatiinko siitä vähän rautaa. Otetaan raudat pois ennen kuin loppuvat. Katsoo vaan, ettei stamina lopu. Viime silloin stamina lopu. Katsotaan tässä aikamme, kun se tulee. No niin, nyt se palautti se stamina takas. Oli aika ääreen näköinen elukka, kyllä täytyy sanoa sen sarvi, että sen, siitä selvittäminen, miten pääsee sen läpi, niin se voi olla vaikea. Ainoa, että eliminoisi sen siitä, että tekisi semmoisen muurin eteen, niin siitä melkein täytyy eliminoida se. Aika vahvan tuntun elukka. Ai ai. Katsoa, löytäisikö meistä täällä puuta. Puuta. Tuolla ei ole puuta. Katsotaan, tuolla on puuta, lähimmät puut. Tuolla olisi ylätasanteen nyt, kun me saatiin, niin tuollakin olisi puuta kyllä. Katsotaan täältä, niin ei tule ainakaan hyenä tuolta alas enää, jos ei siellä ole niitä. Niin. Katsotaan tästä, mennään tuohon alemmas rakkaan noin puita kanssa. Kuka tuo mitään? Tuolla onhan ainakin hyö niitä krokotiileja. Vielä se jätki krokotiili, sen kanssa me ei kyllä aleta tappeleita. Ne tänne. No kannataan niitä tonne rahaa enää. Pois tommoset. Noikin voidaan laittaa tänne, niin kannataan panna rahaa. Tossa on muuten aika paljon kiveä. Nyt litataan puolet kivistä tänne. Saa aika hyvät.
täällä on vettä. Vielä saadaan tuo. Taas tuo tilanne. Pannaan tuo vaikka tuo. Koska... Miksi ei? Tosta taas paljon tossa on vettä. Olisi enemmän ainakin kuin tuossa äskisessä. Tuossa taisi olla enemmänkin noita vesikanistereita ylhäällä. Mikään päivä lähettäis. Voitais viedä kotiin tietysti, me olisi mahdollisuus lähteä täältä. Viedä vaikka noin vialliset tää pois. Ja... Tuossa voisi panna vaikka noita ruokia tuonne täyteen ja tuonne. Noita nyt oikeastaan tarvita mukana. Täysinäinen tänne, koska me saadaan täyttää nyt vaan kotona. Tuossa voitaisiin puolet vielä mennessämme. Oli aika paha elukka, kyllä täytyy sanoa. Mulla ei ole nyt semmoista, täältä voitaisiin ottaa nuo raudat täältä. Noin ja. Näitä ei tänne kannata jättää, koska me ei todennäköisesti tarvita. Noista voitaisiin liittää puolet noista kivistä. Puuta voitaisiin ottaa noin vieläkin liittää puolet. Kiviä saa täältä. Mikähän noin riitä? Tää on umpinainen nyt jäänyt. Tää saa olla toi valo tää, koska me tarvitaan tää valo lähtee. Mennään tästä alas. Oletaan sitten, tää on hyvä homma. Tää ei pääse kukaan, koska tää on kuitenkin ylempänä. Hakataan tossa puuta mennessä. Kiviä me ei tosta nyt hakata. Täällä ei pitäisi olla mitään meillä. Mutta krokotiilit on tuolla ahna sitten. Tuolla ahna on krokotiiliä. Krokotiilejä. Tässä ei oo ketään. Tuolla on lähimmäistä krokotiiliä. Näkyykin tuo krokotiili, missä on lähimmä krokotiili. Lahdetaan puuta tästä. Matkalla kotiin, tuolla näkyy tuo rokotiili. Aloe-puskan vieressä on rokotiili ja tuolla, joka ei näy, niin on tos iso jättirokotiili. Sen kanssa ei kannata sanoa, varmaan äitin rokotiili kanssa ei kannata. Se on niin vahva, kun mä ammuin nuoleen siihen, niin se nuolikö kimposivat nuolikiili. Tän toisen kanssa kyllä tapputaan, mutta se ei ole tarpeen mennä sinne asti. Se vaan pysyy siellä. Eikä lähde kävelemään mihinkään. Se aika hyvin pysyy siellä, että ei lähde kävelemään. Mutta hyvin uskollisia ne on sille paikalleensa. Eikä vaeltele sinne. Mukavaa testaa sitä sarvihirviöä. Näki vähän miten se reagoi, kun tampuu nuolella. Kun se äre tuli päälle, se oli tosi aggressiivinen, ettei se... Sen elimen on ainoa tapa olisi varmaan tehdä muuri siihen väliin, että se estäisi ja rakentaisi semmoista muuria. Muuri rakentaa sinne sen alueelle asti, niin se häviäisi sitten seuraavan kerran, kun kirjautuisi peliin, niin se olisi poissa. Niin se on ainoa tapa, että eliminoida sen asuntoalue. Ei sitä muuten saa sieltä pois. Niitä. Täytyy estää niitä nahtaa. Toi voisi olla sama asia tolla, mutta toi jättiläisellä, että sinne kun vetää sitä muurin tonne alueelle ja vetää sitä vaikka se tonne ja eliminoisi niitten kivipaasien avulla sen pois, mutta sitten kun lähtee sieltä lentystelee, niin se pääsee pois. Paitsi ehkä kirjautumaan pelistulossa. Jos alkaa täältä asti, niin se palautuu tuonne takaisin. Siltä vaan sen saisi. Joo, mitä tosta noista, jätänkö mä tuon yhden? Mä voin jättää sen yhden, niin mä tarvitsin kaikki ottaa. Mulla on aika paljon painoa. 84%. Totta mä haluaisin ton alas, mutta kun ei me pysty. Oho.
niitä jättiläisiä tuolla, mistä mä voisin saada tota luuta. Joo, tämmönen näyttää sitä kautta varmaan. Nää täältä, paljon mulla on nyt 85%, 100 ei saa tulla. Sitä eikä kulje mitkään tää tyttö enää sen jälkeen. Saa se pois siitä. Ilta alkaa tuolla. Mennään tästä vaan. Ilta tunteen. Voitais tota... Kahan paljon se antaa myöten tosta rakentaa. Täällä on kyllä pimeä kohta. Oikein voi iletä enää mennä. Tää voi olla nyt ihan pimeä kohta. Siihen voisi rakentaa tuota seinät. Ja mä ajattelin, että jos tosta olisi, jos vaan mahdollista, niin pääsis tosta rakentaa, niin mä voisin tehdä tähän tasoja, kattotasoja. Koska mun tossa... Tää tein B-stä painamalla, tuli tommonen tapaus. Aha, en ole ennen tiennytkään, että B-stä saa ton itteensä tommoseen. Ja sitten noin tonne. Kuutonen, täällä alkaa kyllä olla pimeä kohta. Pannaan sitten noin tohon. Aha, ei voi enempää tehdä. Noita levyjä. Tässä oikeastaan tää turvallisempi tää yöhänä olla. Kyllä me voitais oikeastaan tehdä noita... Näitä tehdään. Joo. Tää on vähän pimeä, mutta... Meillä on kyllä lamppu. Lamppunen. Tosta sais tonne, pystyis jollain tekemään, pitäisikö sinne jotain pilareita yrittää saada sinne veteen ja... Se sitä voidaan kokeilla kohta puolella, otetaan sit tuolta tommonen. Ei täällä kauhean kiva tää pimeäs kävellä on, tuo vielä veteen. Tän kanssa pystyy aika hyvin tästä kävelemään täällä hiirellä. Täällä painetaan tuossa kaksinkertaista V-stä eteenpäin ja sitten hiirellä käännetään itseemme. Tänne näin päästään tänne ja meillä ei ole enää niin kiviä. Mennään tuonne Masunan luo nyt. Ei Masuna tossa, Masunan luo mennään nyt. Voitais tota E-laukasta toi ja jos on, mitataan siitä vaikka noita. Aika paljon tulee käytettyä tikkuja nyt vielä näissä. Onko meidän rautaa täällä enemmän, niin voitais niitä kokeilla. On se yksi. Yhden mä tarvisinkin. 44 olisi tällä hetkellä kasassa. Tavoitteena on, että aika kirkkaanakin valot on. Odotellaan tätä tänne vaikka. Aika hyvin riittää noin. Noin. Aika hyvin riitti tota taas. Saatiin lisää näitä. Niin kuin sanottu, 22 tarvitaan. 9 tuli nyt siis raudoissa. 53 olisi. Neljäsosa olisi tavattu. Blacksmithiin kasattu. Toi oli kyllä hyvä löytää toi rauta, se rauta malmi esiintymä siellä. Niin se oli kyllä hyvä löytö. En tiedä riittääkö, jos siinä tarvitaan hiiltä, niin se voi olla vähän tuota kivihiiltä, niin sitten emme ehkä niin helpolla saada, mutta en tiedä sitten. Urnaseista ei taida kivihiiltä saada. Paljonko siitä, että siitä saikin tehtyä kivihiiltä?
Mites tää menee? Tää tralli on tuolla. Ei pysty laittaa tota tonne. Tralli. Laitan nää puut tänne. Tralli. Se tehnyt kivihiiltä. Vai saisiko siitä kuivasta puusta sitten? Okei, sit kuivapuuta. Tätä, meillä on tämmöset kuivapuuta, mä en tiedä mitä täällä tehdään. Tätä olen saanut tuotettua täällä. Mitä tohon tralliin tulee laittaa? Ei niin, se, nyt mä tiedän, sehän on orja. Sehän on orja, laitetaan siihen, se tekee purnastella orjan paikkaa siinä. Joo, mutta mehän pystyttäis periaatteessa kyllä. Pystyisin periaatteessa kyllä tekemään nuolia, mulla on 10 noita. Oli mulla mukana ne. No eihän mä jätin ne sinne, ne nämä. Ne jäi johonkin laatikkoon sinne. Ei mulla on niitä mukana. Rikkeä on 33. Öljy tarvis kohta oman laatikon. Kiviä ei ole. No mä voin tosta noin mitata tuolle kiviä tonne. Saadaan kiviä tuohon. Tiedetään mitä siinä on. No ei siinä kivi vaan. 100 puuta olisi tossa. Tuollahan on 163 puuta. Joo. Taas tota. 8. Vedetään 8. Me varmaan tota. Sitten me saadaan ne täällä niitä. Me tuolla 100 lisää. Tuolla on 34. Laatikko tarvitsisi saada tuohon. Voidaan tuohon laittaa uusi laatikko, tehdään tuohon. Ja laitetaan taas tuonne yksi laatikko lisää. Missä se on se laatikko? Katsotaan siinä yksi laatikko, saadaan siihen. Mennään tuonne päin. Tehdään semmoinen öljylle. Öljylaatikko tai joku. Öljyt siihen. Niin. 7 tähän näin. Noit öljyä tulee niin paljon, että kalaa tulee. Valmistetaan, me saadaan niin paljon. Se on vähän vaikeaa. Tykkäisin laittaa sen tästä suoraan. Niin. No niin nyt. On siinä vaikka. Niin. Olis niitä öljyä. Tässä oli öljyä. Otetaan nää öljyä pois täältä, jos saadaan. Niin. Se on öljylaatikko siinä tavaraani kertyy niin paljon kuin olkuuden vielä. Vaikka noin nahkat voisi olla vaikka tuolla yläpuolella näin teatterit ja nahat. Ja toi on vähän väärässä paikassa. Tehdään tähän tälle semmonen. Tästä tehdään semmonen öljylaatikko, että saa laittaa öljyä. Kaikki öljyt on tuolla aina. Vielä aika paljon tivaa nää öljytkin. Noin paljon oli öljyä tullut. Puut saa, siinä olisi parkkiainetta. Nahkaa. Tuolla on tullut siellä 4 tuommos pois. Ja. Joo, pannaan kaloja tuohon. Tuohon noin. Niin. 50. Alkaa olla kans tota tuohon oho. Muuten toi Kornin sarvi. No tuolla ennestään niin saa tonne näemme. Meillä on tuo tervaa. Viiniä, viini, viinesiä, viini tommos köyttä.
Siinä on kaikenlaista kertynyt. Kukkanen on siinä. Yellow Lotus, keltainen kukkanen ja sieni. Niin on toki. Missähän on tänne? Niin täällä. Tossa ne on. Saadaan laittaa nämä tänne. Siihen vaikka kahteen. Okei, ja tää kompostori. Kompostoriakin pysty tekemään. Vaan nää tänne yleensä. Siellä ne on aika hyvä. Nää tuohon mä. Tää voitais muuten ylittää tota. Meillä on ruokaa jo. Tässä voitais ylittää tota vaikka. Mitähän me tehtäis? Mennäänkö me kattoo tota. Tää on kauden turha varmaan pitää tätä. Oho, siellä on. Noin. No kalaa tuohon. Pitäisköhän meidän tehdä tänne, tähän, tai tähän johtuu semmoinen vedenottopaikka tähän näin, niin tässä on aika hyvä paikka. Tähän vaikka semmoinen kahden levinen, mikä voisi kyllä vettä hakemaan. Tämmöinen tehtäisiin tälle puoleessa. Se mennykkään, se liittää sen takaisin. Mä noin tonne. Rahaa niitä tarvita. Lähetäänkö me käymään katsomassa tää päitön väliin? Oliko kellokin on 3.0? 3.24 ahtan aika. Mä katsoo mitä tänne sille miehelle kuuluu. Täällä tuonne sisään ei oo mitään. Tolle. Siellä se taapertaa vielä. Another new one, eh? Like it's in the beginning there were only a few of us. But now it seems like fresh-faced fools are showing up every week. Not all of them are as friendly as I am, mind you. Watch your step. There are a lot of desperate people out there. Good luck, Exile. It's a tough world out there. Niin. Pitäis mennä tänne päin. Jutella sen kanssa väliin, ettei vaan kinkkoon. Pitäis se tehdä se kaveruus, ettei se, ettei viholliseksi joudu. Tuo on vähän pahas paikas. Päinen tulikin tolleen. Mä vittin tosta päin. Mennä tänne.
takaisin. Ei pysty estämään noita, pitäis saada joku rakennettua siihen jotain pystyä. Tyypit on aina siihen. Meillä sieltä jos tekis tohon, mutta ei siihen oikein voi tehdä muuriakaan eteen, että tekis muurin eteen tähän. Ties pystyis tosta. Pits läheltä, jos tehdä tänne vaikka tohon kohtaan, missä toi on. Siihen rakentais muurin tonne tuolta ja tonne toiseen kivien kallioreunaan. Jos se juoksee tänne, sit joutuu tappelemaan. Nyt oikein tarkoituksenmukaista, jos sen kanssa niitten kanssa tapella, se ei tule ihan pakko tilanne. Saa ilme noita, niitä ei pysty ottaa pois tuolta, kun tuolla on lentää noita petoja tuolla. Tässä on hyvä rautaa. Kun kattoo, niin näkee sen robotin. Näitä niin. No, jos kun alueet on alueet, jotka ei voi mennä. Pitää mennä näitä välejä pitkin eteenpäin. Tommonen vene ja tommonen, että tää on vähän erilainen. Joo, tää se siihen. Ottais rakennukset pois, et mistä takaisin. Tuolla olisi tietysti pupuja. Niistäkin vois saada. Niitäkin vois tietysti saada, niitäkin vois saada tota. Se on vaikeempi. Toi on aika hyvä saada toi. Mutta tuolta päässä on kylä ihan tuolla ääripäässä, sinne me ei päästä sen takia, eikä sieltä pääse muutenkaan. Se on niin pitkä vesialue sieltä, ettei sieltä pääse. Eipähän tunne pedot enää tähän tuolta. Toi on vasta tonne asti rakennettu. On se aika matka. Tuolla asti on noi robotiivit ja toi pitäis koko reuna rakentaa. Se on aika matka. Tuo on kovia rakenteita. Se rakenteet tuolla huippuun.
tuolla on ääriraja. Joku ääriraja. Tuolla. No, mennään tänne. Mä otan tuon vitosen, mä yritän saada näitä pupuja täältä tapettua. Mites ensimmäisiä mennä? Siellä millään ei onnistu. Onnistu. Minkäpä saan? Pitäis mun kirve ottaa kolmoseen. Miks ei tää ota tätä? No siin musta ei se saa sitä. Ei saa tätä ollenkaan. Tää on nyt tosi huono ottamaan tätä. Miks sä tolleen teet? Tulee tästä. Näitä on mitään. Ne on pysty ottaa se. Tää on samalla tavalla sanoisin poikasta. Harvestare tästä nyt sitten, kun ei tää ota tätä. En tiedä miksei se näin nykyään ota. Ei auttanut mitään toi kai. Ei sitä saa. Mä nyt semmoista tee pomppu. Ei täs tunnu mitään. Ei se vaan ota sitä. Ihan turha homma. Mä en ymmärrä, miksi en niitä saanut enää. Jääkö siihen sitten? Ei se ota sitä. Ei se ultukaan niin alas. Pitää pystyä lyömään tätä. Kyllä mä saan tänne. Harvestele nyt se sitten siitä. Se pitäisi olla veitsee varmaan. Mulla ei ole veitsee. Pystyn mä tekemään semmosen veitsen täällä. Ennen vanhaa oli semmoisia veitsiä. Toi on nää veitsiä, ei. Takkeri. Tommosenkin pystyisi tekemään. Nuija, kirves, tonne klubille. Tiedä. Jääkö siihen sitten? Kun kerran tiedä, niin ei tiedä. Otetaan me täältä tota... Kevennetään vähän kuormaa. Vaikka uimaa tonne, et siitä tuolta. Tuolla on tuo kylä niin kun näkyy. Tähän kun tulee, niin tuolla on krokotiili, näkyy tänne asti. Jos mä oikein arvasin, niin tuollakin on krokotiili. Tuossa tasanteen veikkaisin, että siinä on. Siinä ei näy, mutta... Mato siellä ainakin on. Kävelee tommosia toukkia siellä olisi. Sinne ei kyllä itse lähtee. Tuolla päässä on kylä. Ton niemen päässä sinne. Tuolla päällä, tuolla on sitten tuolla iso kylä. Tuolla
Ha, tuolla, että sinne ei pääse. Tuolla näkyy tuolla iso kylä tuolla. Tuon maasillan juurella on iso, tuolla iso kylä. Oikein paljon kaikenlaisia tyyppiä varten. Sinne ei. Ja tuolla on kans semmonen kylä. Tuolta sen teet. Eli tuolla on paljon pelaajia pystyy menemään. Tosta ylös menee. Tuolla on kovan näköisiä muureja, niin sinne ei varmaan pääse helpoa tätä tota reittiä. Joo, tää puolet. Täällä puolella nyt ei me saatu sitä millään siitä. En tiedä mikä siinä on, ettei saa sitä ottaa. Monet suunnat ollaan hakattu, mutta ei se vaan anna. Kirveillä ollaan yritetty. Se menee tolle ja hakkaa vinottaa. Viitosia. Sinne hypi. Se menee noin. Mitähän tästä täytyisi tehdä? Kokeillaan täältä vielä, että tehdään sitten. Olisi joku veitsi varmaan pitäisi olla jollain pystyä. Millähän se voisi pystyä? Nuijalla. Tehdään huviksi yksi miakka. No joo, ei tullut sitten viisaampaa tästä. Tänne kivi ja se tietetään, että ei saatu enää siitä sitä, että saatu ottaa sitä. Pitää päästä mäkeen ylös tuolla. Nyt se pääsi lähtemään. Tonne. Etenkään jaksa enää rakentaa, kun ollaan saavutettu se jo mitä ollaan haluttu tästä. Tätä puolta tiedä jaksaanko mä tätä tehdä, kun emme tarvi oikeastaan. Kun me tarvi siihen niinku semmoista. Se oli aikansa kultakin tarvii, ja sitten ei sitä nyt haluaa käyttää sen kiven johonkin kauemmin olevia asioita. Tän alueen, mikä tästä niinku tonne päin, tän alueen mä haluaisin kyllä tehdä, tän kato. Tää on semmonen alue, mitä kun kato olisi käyttöä. Tehäs tänne tää seinämalla, miksi tässä kun tää jää tekemättä. Aika loppuun numero tässä, ihan aika viimeiset. Yritetään tehdä tähän näin. Tohon vielä, ja sitten me saadaan tää valmiiksi. No niin, nyt meillä on seinä valmis. Seinä valmis. Tähän me voitais laittaa nyt vähän paksutettua. Tähän voitais tehdä semmonen... Tuohon noin kutoses. Tämmönen tähän näin. Tosta voi hakea vettä sitten. Tohon tehdä tommonen vedenottopaikka. Tähän voi vetää vaikka läpi tän tästä ja tehdä molemmin puolen siihen semmosen. Mahtuukohan? Onko me vielä niin paljon? Onko me puuta vielä aika paljon? Mitä tää tosta täyteen toi noita?
siitä saa nimittäin sen tästä läpi tonne. Enempää ei pysty tekemään. Aika hyvä. Tämmösen saa. Tähän voi vetää jotain pilareita sitten vaikka katon tehdä päälle. Toi pitää tehdä umpinaiseksi tuot sitten tuonne jäntämään vesialue tuohon. Tää alue umpinaiseksi tästä ja tohon tehdä. Tästä vetää näin niinku tohon asti. Että molemmin puolin voisi olla tämmöset vedenottopaikat ja semmoset mistä voi vettä ottaa. Tietysti katiskakin, kalakatiskakin. Yksi katiska tänne, niin ei mä nyt näilläkään taida tulla, mutta jos tulee jotain hirviä tonne, saadaan nyt sittenkin tehdä, ei nyt näilläkään tule täällä. On niin paljon ruokaa. Joo. Eiköhän ne oo siinä. Mitäs meillä tota on täällä? Onko me rautaa saatu kaksi lisää? No, pannaan se tonne, ne raudat. Ehkä se alkaa olla siinä taas tää päivä. Pulkas jatketaan seuraavaa kerran sitten, mitä yritetään saada tojalle. Toi katto olisi kyllä hyvä saada umpinaiseksi, että tänne ei pääse todellakaan kukaan ulkopuolelle. Lentävä elukka tänne. Niin. On ton näköinen naikkonen. Meillä on täällä hahmona. Aika hyvän näköinen. Onko taas siinä taivaan? Tänne. Joo. Tähän lopetetaan. Aika loppuun. 5 minuuttia aikaa olla päättämiseen. Nyt on aika paljon. Homma putkee. Pannaan tässä mainit menun kautta, koska tää tallentaa tän pelin tähän. Niin päästään seuraavaan kerran. Eikä heti suoraan ei kannata lähteä. Niin saadaan tää tallennettua tää peli. Niin on mukavampi sitten seuraava kerran, että se oikeesti on tallentanut sen. Nyt on 1.25 taas aika ja Conan Exilesin osa 56 ja Irviökin ammuttiin 3 nuolta siihen ja jouseen ja sitten käytiin tinttaamassa ne hyönät sieltä mäenpäältä pois. Siellä on kyllä yksi hyönä jäi, mutta ehkä se eliminoituu sieltä pois. Sitten siellä on kylä kauempana, sitten me ei varmaan pystytä estämään. Meidän täytyy tehdä joku muuri sinne kylän eteen, ettei ne pääse ne kyläläiset juoksemaan sen pois. Meidän vaeltelema jumitetaan ne sinne jossain vaiheessa. Joo, semmoista. Massikka 60 kiittää nyt seurasta Conan Exilesin maailmasta ja näkemiin.